Terve. No niin. Niin joo. Näettekö mitä sillä on tehnyt? Pildun. Jäädä. Tässä on farvi, minkä viime jaksossa unohdin näyttää. Terve. Tuossa. Ruma. Mitä helvettiä? Nyt se räjähtää. Mulla räjähti jo kerran. Ei kuolekaan. Siltä näyttää. Kuolee. Niin näyttää. Ai ette ole yhtään modaan. En oo. Miten se kuuluu? No silleen modaamalla. Ei. Tiesit Seppen pystyy tehdä. Tiesin. Kuinka pitkään tätä tallennusta tehty? 2 päivää. Modaamalla. En oo. Modaamalla. En oo. Et työ voi tietää. Miten me on pystynyt lumota? Tän pystyy tehdä. Ja sillä lumota. Ei oikeesti vasta ekaa. En oo oikeesti modannut. Etpä. No ihan sama vaikka toisen. Ihan sama vaikka toiskaan. En oo. Ai. Mitä? Niin. En oo modannut. Täällä oli Seppä, sieltä sai. Sepästähän saa varmaan yhden puun, niin se on. Ei ne on modannut. En oo. Ei saa sepästä nuo kaikki. En oo oikeesti modannut. Uskon. No uskon.